Tervetuloa meidän energiakanavalle mukaan. Puhutaan siis energiateknologiasta ja sen ympärille liittyvästä politiikasta. Ja tulevaisuudessa tullaan tekemään useampia jaksoja liittyen kaikkeen logistiikkaan, autoiluun, sähköautoiluun, laivaliikenteeseen, lentämiseen, raideliikenteeseen ja sitten sähkön tuotantoon, voimalaitoksiin, kaikkeen muuhun. Ja jos on tosiaan halu tulla mukaan, niin mielellään kuunneltaisiin myöskin tämmöistä ydintekniikan tohtoria tai alan osaaja, mikä voisi kertoa näistä uusista vesikuori- tai vaippa ydinvoimalaitoksista, mikä on niin kuin uuden sukupolven, ja sitten myöskin uraanin rikastamisesta ja sen niin kuin, ympärille tulevista uusista innovaatioista. Meillä on hostina Turpeisen Jari vetämässä tätä meidän lähetystä. Tervehdys kaikille. Ja sitten meillä on mukana Simo Ruoho asiantuntijana ja itse olen tosiaan Arpiaisen Tero. Oikeastaan alkuun voitaisiin aloittaa ihan ilmastonmuutoksesta ja sen ympärillä, mitä niin kuin somessa asioita, miten sitä on niin kuin käsitelty somessa. Ja niin kuin oikeastaan astronomisesta perspektiivistä, niin hyvin useimmiten niin kuin ilmastonmuutoksen tai lämpenemiseen esitetään, niin se otetaan vain pieni haluttu niin kuin vertailupätkä ajallisesti ja sitten siihen niin kuin vertaillaan, mitä nyt just on tapahtunut, mutta kun meidän ajanlaskussa ensinnäkin, kun me käytetään gregoriaanista kalenteria, ja se ei ole täysin täsmällinen meidän astronomisen toiminnan kanssa, ja sitten toinen on meidän astronomiset syklit on paljon pitempiä kuin vaikka 10 vuotta tai mitä yleensä nyt on niissä ilmaston lämpenemisasioissa esitetty. Sullahan oli vahva osaaminen, Simo, astronomiassa, niin osaatko sä avata vähän näitä niin kuin, auringon aktiivisuussykliä, että mä oon niin kuin eri kohteista lukenut, että se olisi joku 11,5 vuotta suurin piirtein, että mitä niin kuin aurinko välillä lämmittää enemmän, ja sitten se taas, niin kuin, että se ei ole tasaista lämmitystä tai säteilyä koko ajan. Joo, tervehdys vaan kaikille. Mä oon tosiaan pari vuotta opiskellut astronomiaa Helsingin yliopistolla, mutta en nyt voi sanoa olevani siinä mitenkään pätevä osaaja niin kuin joku tutkija, mutta olen tosiaan aika paljon perehtynyt siihen, että kuinka meidän aurinkokunnan liikkeet ja tämän maapallon ilmasto keskenänsä pelaavat peliänsä. Ja auringolla on aika useita näitä tämmöisiä aktiivisempia ja rauhallisempia jaksoja. Tämä 11-vuotias on yleisin tunnettu pilkkuluku, jota on tarkkailtu jo 1600-luvulta saakka. Ja myöhemmin on sitten havaittu huomattavasti merkityksellisimpiä syklejä, niin kuin esimerkiksi 76-80-vuotinen Gleisberg-Wolff-sykli ja 207-vuotinen Suez-sykli, ja meidän mittaushistorialla näitä vielä pidempiä ei valitettavasti voida sillä tavalla todeta, mutta mahdollisia syklejä on vielä 370-vuotinen ja siitä eteenpäin ihan 1000-vuotisiin saakka. Eli aurinko vaihtelee useamman pituisissa jaksoissa. Okei, eli siis niin tämä on pelkästään auringon, eli nyt me puhutaan kun koko astronomiassa, niin
maapallon liikkeeseen myöskin on, mä oon useammasta eri kohteesta koittanut hakea niitä, eikä ole vissiin ilmeisesti ole edes täysin niin kuin tarkkaa mallennusta siitä, että miten niin kuin maapallon liikkuminenkin suhteessa aurinkoon toimii. Eli siinä on niin kuin, koska meillä on muitakin kappaleita tai planeettoja siellä mukana, niin maapallo ei voi pyöriä täysin symmetrisesti oman akselinsa ympärillä, vaan siinä on pientä semmoista heilumista ja sitten myös se ajan mittaan niin se muuttuu myöskin sen akselin paikotus maapallon suhteeseen ja sitten se ellipsireitti sen auringon ympärillä, niin sekin muuttuu ja koko tämä niin kuin, onko siinä niin kuin, mä oon semmoista kuullut, että se olisi 25 000 vuotta se tavallaan se koko maapallon niin kuin, kierroksen sykli. Joo, nyt puhutaan tämmöisistä aika pitkistä sykleistä, kun toit esiin nämä ratamuutokset ja nämä, niin ne on Milankovic-syklejä. Niitä on useamman pituisia, se taitaa olla lyhin, taitaa olla 20 000-vuotinen, pisin 450 000-vuotinen. Nyt kun puhutaan tässä käytännön ilmastosta, niin näiden vaikutus on niin hidas, että vaikka ne vaikuttavatkin jopa 6-7 astetta maapallon keskilämpötilaan, niin se tapahtuu tosiaan kymmenien tuhansien vuosien ja satojen tuhansien vuosien juoksussa. Ehkä olennaisempaa, kun katsotaan ilmastoa astronomian näkökulmasta, on, että median kautta on jaettu tämmöinen virheellinen yksinkertaistus, että auringon aktiivisuusvaihtelu olisi mitätön suhteessa maapallon ilmastoon. Ja siinä yksinkertaistuksessa se on tehty aika ovelasti. Siinä on otettu pelkästään suora vaikutus lyhyestä 11-vuotisesta jaksosta ja todettu, että se on suurin piirtein 0,1 astetta, eli se on tosi vähäinen ja mitätön. Mutta nyt on jätetty pois kokonaan tästä tarkastelusta tämmöiset huomattavan pitkät viiveelliset vaikutukset näistä pidemmistä auringonvaihteluista, koska meidän maapallon ilmasto toimii sillä tavalla, että se varastoi auringosta saadun energian meriin ja vapauttaa sen ilmakehään vasta sieltä meristä vuosikymmeniä ja vuosisatojen päästä. Eli tämä kaiken kaikkiaan tämä auringon suora osuus koko ilmakehän globaalista keskilämpötilasta on hyvin pieni, siinä niin kuin 5-7%. Ja meidän ilmakehä saa lämpönsä meristä. Mulla olisi nyt kysymys tähän väliin, eli siis käytännössä se, kun me mitataan vaikka 20 vuoden niin kuin menneisyyttä, niin sekään ei vielä oikeasti kerro, vaan se periaatteessa pitäisi olla niin kuin 100 vuoden päästä me vasta tiedetään, tai 200 vuoden päästä, tai paljon pitemmän ajan päähän menee se, että mitä oikeasti tällä hetkellä me ollaan tehty, tai miten asiat on tällä hetkellä. Nyt jos käytännönläheisesti lähdetään siitä, että me keskiarvoistetaan globaali pintalämpötila. Ja otetaan siihen semmoinen ilmastollinen tarkastelujakso, mitä nyt on ehdotettu, että 30 vuotta voisi olla semmoinen sopiva keskiarvoistus. Niin tämä kyseinen keskiarvo, 30 vuoden keskiarvo, niin se on melko usean eri pituisen vaihtelevan syklisen muuttujan summa. Ja yhtä aikaa, kun niitä syklejä on eri pituisia, toiset on menossa viileämpään, toiset lämpiävään suuntaan, ja joskus kaksi osuu päällekkäin sillä tavalla, että molemmat menee lämpiävään suuntaan, niin siitä tulee semmoinen ilmaston lämpötilan vaihtelu. Ja sitä ei tosiaan passaa tarkastella niin kuin muutamia kymmeniä vuosia, vaan että jos me katsotaan, että mikä kaikki vaikuttaa 30-vuotiseen keskiarvoon, niin meidän täytyy ottaa vähintään 100-vuotiset ja 1000-vuotiset vaihtelut siihen mukaan, että mikä on niiden osuus siitä viimeisen 30 vuoden kehityksestä. Me ollaan semmoisessa tilanteessa, että tilastotieteilijät pelaa globaalia bingoa ja kukaan ei tiedä, kuka on se, joka huutaa bingo. Ja sitten se, että niin kun vaikka me tehtäisiin
kaikkemme ilmaston lämpenemisen rauhoittamiseksi, estämiseksi, niin tämä isot asiat pyörivät ja hoitavat, että se joko lämpenee tai jäähtyy. Ainoa, mihin voi vaikuttaa jollain tavalla, on se nopeus, mutta niin kuin lopputulos on way out of our hands. Luonto on jatkuvassa epätasapainossa. Että meillä on jatkuva energian epäbalanssi merenpinnan ja ilmakehän ylärajan välillä. Ja maapallo pyrkii koko aika kohti tasapainoa siinä asiassa koskaan sitä saavuttamatta. Ja se, minkä takia se ei koskaan sitä saavuta, on nimenomaan nämä viiveet, mitkä tulee meidän lämpötilavaikutukseen merien kautta. Termohalinin kierto on 900-1600-vuotinen, ja kukaan ei tiedä tieteessä, kuinka paljon tämän hetken ilmakehän lämpötilasta on peräisin auringonsäteilystä, joka on paistanut 60 vuotta tai 600 vuotta sitten. Eli meillä on sitä lämpöä tällä hetkellä ilmassa. Ja onko sulla muuten, Simo, heittää sitten jotain tämmöistä niin kuin reaalilukuja tai arvoja, että kuinka paljon niin kuin nämä eri vaihtelut kaiken kaikkiaan voi vaikuttaa meidän ilmasto-olosuhteisiin? No nyt jos hieman summataan edelleen sieltä astronomian näkökulmasta, niin tällä hetkellä maapallon huojunta, minkä mainitsitkin tuossa, että me vähän heilutaan, niin se aiheuttaa sen, että napapiirit liikkuvat suurin piirtein 1,5 metriä vuodessa kohti napoja. Ja maapallo on niin kuin aavistuksen suoristumassa. Ja sitten tämä meidän vuorovesivaikutukset on tällä hetkellä semmoiset, että maapallon pyörimisnopeus on kohtuullisen kova, mikä tarkoittaa sitä, että vedet painottuu enemmän napojen lähelle, merivedet siirtyy enemmän napojen lähelle kuin päivän tasajalle, eli meidän muoto vähän niin kuin kapenee maapallolla ja sitä kautta meidän pyörimisnopeus pääsee kasvamaan. Ja nyt kun ilmastossa on semmoinen hyvin merkittävä voima kuin Coriolisvoima, joka aiheuttaa pyörteet, niin se sama, mikä on tuttu niin kuin meteorologeille tässä, esimerkiksi nyt Suomessa, kun on tämä Valtteri-myrsky, niin se on yhden tämmöisen matalapainepyörteen ansiota, mutta näitä samanlaisia pyörteitä on merivedessä, joskin niiden koko on luokkaa Belgian kokoisia, ja kesto semmoinen, että lämpö voi jäädä rullaamaan semmoiseen pyörteeseen vaikkapa 15 vuodeksi tuolla Golfvirrassa, ennen kuin se pääsee etenemään arktiselle sulattamaan jäätä. Et pitäisi vähän katsella vähän pidemmälle taaksepäin. Suomen ilmastopaneelin aiempi puheenjohtaja Yrjö Viisanen totesi mielenkiintoisen kommentin, joka pöytäkirjattiin Suomen ilmastopaneelin kokouksesta. Hän sanoi, että jos muistan sanatarkasti oikein, lämpötiloista ennen 1980-lukua ei pitäisi puhua, koska niihin liittyy paljon spekulaatiota. Joo, itse asiassa mä oon kuullut tämän ihan saman asian ja todellakin yhdyn siihen myöskin. Ja sen verran vielä ilmastoasioihin, eli tämmöiseen niin kuin aavikoitumiseen ja sitäkin niin kuin varmasti tapahtuu niin kuin vääjäämättä, että vaikka ihmisiä ei olisi ollenkaan maapallolla, niin ainakin tämä Afrikan Sahara ja Australian aavikko, niin ne on jo tuhansia vuosia aavikoitunut. Se on niin kuin luonnollinen tapahtuma, että se niin kuin, tavallaan aavikoituminen rehevät alueet, ne muuttaa maapallolla paikasta toiseen. Onko sinulla tähän vielä heittää jotain? Samalla kun astronomian näkökulmassa napapiirit lähentyvät napoja, niin samalla tämä trooppinen alue kokee vastaavaa muutosta. Ja meillä on ollut maapallon historiassa huomattavasti erilaisia kasvillisuuksia eri mantereilla. Just nyt tällä hetkellä Saharassa, Sahelin aavikolla on se tilanne, että vihertyy, ei aavikoidu, johtuen
ihmisten tuottamasta hiilidioksidilannoituksesta osittain. Se on ihan tieteellisesti todettu, että olemme vaikuttaneet maapallon vihertymiseen siinä suurin piirtein 7-8%, kun koko maapallo on vihertynyt hiilidioksidilisäyksen ansiosta. Ja tämä tieteellinen arvio pohjaa oletukseen, että ihminen olisi aiheuttanut kaiken hiilidioksidilisäyksen. Mutta siinä on vielä vähän tieteessä semmoista keskustelua, kun ei tunneta, miten muut hiilidioksidin tuottajat ovat tässä vuosikymmeniä ja satojen saatossa muuttuneet. No niin, erittäin hyvä. Ja sitten oikeastaan hiilidioksidiarvoista, että jossain, kun nyt sitä ollaan niin tavallaan panikoitu, että kuinka paljon se hiilidioksidi on noussut tässä viimeisen 10-20 vuoden aikana meidän koko tavallaan ilmakehän kaasutasapainossa, mutta onhan meillä tietysti ollut, eikö ole niin kuin jossain tulivuoren purkauksessa tai isoissa eventeissä ollut paljon korkeampiakin tilanteita, mutta miten se, onko siinä olemassa niin kuin kasvillisuuteen suhteutettuna jotain semmoisia niin kuin rajoja, että ensinnäkin kun meillä on noussut se, niin pysyykö meidän niin kuin kasvillisuus tavallaan sen perässä? Että se... Kasvillisuus hyötyy hiilidioksidista, ne tykkää siitä huomattavasti korkeampina pitoisuuksina kuin esimerkiksi eläinkunta. Käytännönläheisesti voitaisiin kurkistaa Amazonian sademetsiin, jossa hiilidioksidipitoisuus vaihtelee päivittäin 300 000 ppm. Ja tämä vaihtelu johtuu siitä, että kasvillisuus sekä hengittää, vähän niin kuin me ihmisetkin, eli toisin sanoen, käyttävät happea ja tuottavat hiilidioksidia ympärivuorokautisesti. Mutta sen lisäksi kasvillisuus kykenee yhteyttämään, eli tekee päinvastaisen toimen valosaan aikaan. Eli silloin ne kykenevät yhtä aikaa ottamaan hiilidioksidia ja tuottamaan happea. Eli nyt kun me katsotaan sinne päiväntasaan sademetsiin ja katsotaan sitä tilannetta taas astronomisesta näkökulmasta, niin siinä vaiheessa kun aurinko laskee ja se koko kasvillisuus jatkaa hengittämistä, niin ne käyttävät ilmasta huomattavan määrän happea ja nostavat siellä sademetsän laaksoissa hiilidioksidipitoisuuden omalla tuotannollansa helposti sinne 1000 ppm, varsinkin jos ei tuule, ettei se lähde siitä niin kuin maailmalle se hiilidioksidi. No sitten kun tulee aamu ja aurinko nousee siellä päiväntasaan tropiikissa, niin saman tien tämä sademetsän valtava viherkasvillisuus imastee hiilidioksidia ilmakehästä niin paljon kuin irti saa. Niiden koko kasvu perustuu siihen paljon, kun sitä on. Ja noin niin kuin sademetsän näkökulmasta hiilidioksidia on aivan liian vähän. Se loppuu kesken joka päivä siinä 2-3 aikaan iltapäivällä, kun olisi vielä 4-5 tuntia valossa-aikaa jäljellä, mutta ei enää ole sitä hiilidioksidia, millä kasvaa. Siellähän on hyvin erilaiset sademetsässä, siellä on maaperä on köyhä, toisin kuin meillä täällä pohjoisen metsissä, että meillä kasvit saa ravinteita niin kuin myös maaperästä, mutta siellä ne on hyvin riippuvaisia siitä, että paljonko ne saa hiiltä ilmasta. Aha, okei. Toi onkin hyvä. Ja nämä on sellaisia asioita, mitä tänä päivänä ei avoimesti kerrota. Eli hiilidioksidista maalataan semmoista peikkoa. Joo, ja otetaan nyt sormet pois sieltä paniikkinappulalta ja katsotaan sitä hiilidioksidia sillä objektiivisen rehellisesti, että mikä siinä on hyvää, mikä siinä on huonoa. Kasvillisuus tykkää semmoisesta noin 1500 ppm pitoisuudesta ja siitä korkeammista. Kasvihuoneisiinhan se nostetaan suurin piirtein sille tasolle. Mutta sitten taas ihminen toimistotyössä ei viihdy semmoisessa yli 1000 kovin pitkään, että se alkaa pikkusen puuduttaa ja alkaa vähän aivot sitten vähän hidastumaan, että sukellusveneissä on turvarajana 6000 ppm, eli lyhytaikaisesti me kyllä siedetään korkeitakin pitoisuuksia, mutta semmoinen niin kuin ihmiselle miellyttävä taso on kuitenkin se alle 1000. Okay. Niin, eli siis niin tämä on se homma hiilidioksidin kanssa pelautumissa, mihin perustuu tämä niin sanottu pullopuutarha-kasvatus. Eikö se joku englantilainen tiedehenkilö
jurauttanut kasvia pulloon ja antoi olla siellä 20 vuotta ja sitten luraatti vähän vettä ja se on vieläkin ollut siellä näin ikään. Ne toimii. Siellä vissiin osattiin laittaa oikea määrä kasvustoa, että niin kuin päivänvalolla syyvä ja yöllä tuotetaan, vai miten on mennyt, mutta niin kuin asia, jota niin kuin tämmöisenä aivan täysin tavan tallaajana on miettinyt, että hetkinen, että miten se voi toimia suljetussa tilassa, mutta kiitos tästä. Suljettuja ekosysteemejä pullossa. Kyllä vielä kysymyksiä, että sen verran mä oon kuullut, niin kuin, että toiset on, jotkut tutkijat puhunut, että maapallon keuhkot olisi niin kuin, meri tai merilevät, että ne tuottaisi eniten tavallaan kasvustosta happea ja nielisi eniten hiilidioksidia. Mä oon aika vähän perehtynyt tuohon asiaan, mutta sen verran, mitä mä uskallan todeta lukemistani tutkimuksista on, että merien biologia on erittäin merkittävä ilmakehän kaasupitoisuuden tasapainottaja. Ja siinä erityisesti nostaisin esiin tämmöisen Antarktiksen, kun siellä on semmoinen merivirta, mikä kiertää koko Antarktiksen mannerta jatkuvasti. Se on maailman voimakkain merivirta. Niin siellä on tämmöinen, mitä kutsutaan biologiseksi pumpuksi. Ja se on hyvin riippuvainen siitä, että kuinka paljon siellä on eliöstöä, levää ja muita mikrobeja sitten käyttämässä sitä vettä ja tuottamassa siitä hiilidioksidia. Tähän kohtaan voisi esittää kartan EU-Copernicus-satelliittimittauksesta, mikä näyttää, että mitkä alueet maapallolla tuottavat hiilidioksidia ja mitkä imevät hiilidioksidia, koska kokonaisuudessahan hiilidioksidin tuotanto on siinä 800 gigatonnia vuodessa, eli 8 kertaa enemmän kuin mitä niin kuin ihmiset tuottaa hiilidioksidia. Vaikka just nimenomaan ihmiset poistettaisiin kokonaan maapallolta, niin hiilidioksidin tuotanto ei pysähtyisi mihinkään. Se vaihtelisi edelleen. Valitettavasti nyt iso kysymysmerkki on tämä, että minkä suuruista ja minkä pituista on erilaiset luonnolliset vaihtelut eri pituisissa hiilenkierroissa. Tällä hetkellä tieteen pitäisi tutustua erityisesti siihen, että mikä on globaali maaperän lämpötila. Meillä ei ole tietoa siitä, mutta meillä on muutamia tutkimuksia biologiasta, että esimerkiksi Siperiassa maaperän lämpötila on noussut plus 0,4 astetta. No nyt maaperässä on bakteereita ja sieniä, jotka on riippuvaisia, kuinka lämmin on. Ja se, mikä sitten lämpötila vaikuttaa, niin se kasvattaa näiden bakteerien ja sienten aktiivisuutta ja sitä kautta niiden hiilidioksidituotantoa. No nyt bakteerit ja sienet on maailman suurin hiilidioksidin nettotuottaja, ja me emme tiedä, kuinka sen tuotanto vaihtelee. Aika niin kuin mielenkiintoista on tämä ihan olennaisten perusasioiden niin kuin puhumattomuus. Nyt Joo. Pistetään vaan paniikkinappua päälle ja syytetään ihmistä kaikesta. Aika omituista. Kyllä. Juuri että ajetaanko tällä jotain Green New Deal-politiikkaa tällä koko niin kuin, valjastuksella, että ilmastonmuutos olisi kokonaan ihmisen syytä? Niin, se on muakin tai meitäkin juuri nimenomaan niin kuin todella paljon ihmetyttänyt, että ja sitten niin kuin luulisi, että jos sitä syytettäisiin, että olisi jotain oikeita ratkaisuja sitten sen perusteella, mutta kun ei ole niin kuin edes tavallaan tullut mitään muuta kuin oikein syyttelyä ja polttoaineverotuksen Mulla olisi ratkaisu. Mulla olisi ratkaisu, jos haluamme viilentää maapallon ilmastoa, niin kaikista edullisin ja yksinkertaisin tapa olisi levittää harsokangas trooppisten merien yläpuolelle blokkaamaan auringon säteilyä, että meret eivät saisi sitä otettua vastaan. Ja se vaikuttaisi sitten muutamien kymmenien tai muutamien satojen vuosien päästä, kun se
lämpö on vähentynyt siellä meren termohaalinikierrossa, niin se ei enää tuottaisi yhtä paljon ilmakehään lämpöä. Et nyt jos harsutetaan Tyynivaltameri tropiikissa, niin saadaan sitten viileämpää sitten muutamia kymmeniä vuosien päästä. Eikö sitä ole vähän niin kuin, tämä nyt on rumaasti heitetty, mutta eikö sitä niin kuin mikromuovilla ole vähän niin kuin yritetty jo? Se on hyvin rumasti sanottu. Ympäristöasiat on tärkeitä ja kannattaa pitää tässä niin kuin erillään. Et ilmasto ja ympäristö on kaksi eri juttua. Ehdottomasti. Mä oon ympäristön suojelija luonteeltani ja huolissani erityisesti esimerkiksi Itämerestä, meidän pieni matala meri, jossa muutenkin vesi vähenee sen takia, kun täällä tämä maannousu jatkuu ja myös merenpohja jatkaa nousemistaan, eli vesi karkaa pikkuhiljaa tästä meidän Itämerestä ja joskus ajellaan sitten niillä tulevaisuuden autoilla suoraan Tukholmaan. No ei taida olla onneksi. Ei meidän elinaikana. Meidän elinaikana, mutta kyllä tuo niin kuin Itämeren tilahan on, mä itse entisenä aktiivisukeltajana, ja mulla on aika paljon tuttuja, jotka on sukeltanut kymmeniä vuosia. Ja kyllä se palaute, mitä sieltä tulee, että mihin suuntaan ollaan menossa, niin sydänverta valuu kyllä, että jotain sille pitäisi tehdä. Joo. Mutta joo, noin niin kuin, että saa vähän käsityksen esimerkiksi nyt sitten tästä Itämeren ilmastollisesta veden vähenemisestä, niin 70-luvulla rakennettiin Porin Yyteriin kylpylähotelli ja sen rakentamisen jälkeen, eli nyt suurin piirtein 50 vuodessa, niin ranta on karannut siellä semmoisen 150 metriä. Mutta siellä on hyvin, hyvin loiva ranta, eli se tosiaan pienestäkin muutaman sentin merenpinnan laskusta, niin tulee metrejä lisää rantaviivaa. Et se riippuu ihan siitä rannan jyrkkyydestä, että kuinka paljon se vaikuttaa. Niin tietysti. Ja nyt tämä meidän maan nousu tuo merenpohjan jamaan, niin se on siinä Porihujakolla semmoinen 6 millimetriä vuodessa. Seuraavan asian tai tästä eteenpäin, eli mä oon itse ajatellut niin kuin, energiatekniikassa, kun maailmassa tällä hetkelläkin ollaan menossa vielä enemmän niin kuin polttokäyttöiseen ja hiilikäyttöiseen sähkön ja energiatuotantoon. Ja Kiinahan on tästä myöskin ilmoittanut, että he tähtää 2060-luvulla tavallaan hiilineutraaliin sähköntuotantoon tai energiatuotantoon. Ja meinaa nyt vielä rakentaa niin kuin 52 uutta hiilivoimalaitosta. Ja oikeastaan niin kuin, tämä on nyt tullut siinä mielessä esille, että Kiina on niin kuin nyt saanut tavallaan tiedon keruun ja tavallaan yhtenäistettyä valtion alle sen energiatekniikan, että ne pystyy antamaan tämmöisiä arvioita, mutta sitten Aasiassa on vielä niin kuin nämä tavallaan entiset Kiinan alusmaat tai nykyään niin kuin Kambodža, Laos, Vietnam, Malesia ehkä, näitä ei niin kehittyneitä maita vielä, missä energiatuotanto on tosi hajautettu ja siitä ei tiedetä edes mitään ja ne voi olla niin kuin yksittäisiä toimijoita ja sitten ei ole todellakaan tiedonkeruuta ja statistiikkaa olemassa. Et todennäköisesti se tulee vielä niin kuin kasvamaan toiset samanlaiset, mitä se Kiina on niin kuin ilmoittanut, että niiden päästöjä tulee nostamaan ainakin 1,5%. Ja oikeastaan se, niin kuin, mitä Suomessa on energiapolitiikka ollut, että ajetaan täällä niin kuin hiilivoimalaitokset alas ja autoilu alas, niin siinä mittasuhteessa niin se, niin kuin, että pelkästään Kiina jo tekee sitä tai sinne 2060-2050-luvulle asti niin suurta, että vaikka me Suomessa otettaisiin lailla kiellettäisiin niin kuin hiilidioksidin tuotanto ihmisellä, se ei tulisi maailman tasoihin niin kuin
näkymään juuri millään tavalla. Ja se, mikä niin kuin Suomessa onkin, mistä on puhuttu, että se on niin hullua tämä vihreiden linja tässä. Simo, oliko sulla muuten näyttää jotain materiaalia siihen liittyen siihen hiilidioksidin tuotantostatistiikkaan? Mutta toi Kiina-asia, niin oliko sulla siihen liittyen jotain? Joo, tässä on mulla tämmöinen carbonbrief.org, täältä voi itse mennä katsomaan. Täältä näkee niin kuin maailman hiilivoimalaitokset ja niiden tuotannon. Ja tässä tosiaan näkee täällä, että Suomessa, siis nämä pallojen koot tarkoittaa täällä, että kuinka suuria voimalaitoksia on. Ja sitten värit tarkoittaa niin, että harmaat on niin kuin semmoisia, että ne on vanhoja ja niihin ei tehdä enää uudisrakennusta, ne tullaan ajamaan alas seuraavaksi. Sitten nämä oranssit on niin kuin käytössä olevia ja tullaan käyttämään toistaiseksi. Ja sitten on vielä näitä vaaleanpunaisia, niin tullaan rakentamaan vielä lisää. Niin tästä niin kuin näkee hyvin täällä Kiina, Japani, Korea-akselilla ja myös Intiassa, että näitä kun palloja katsoo, ja sitten mennään katsomaan näitä Suomen palloja, että nämä kun poistaa täältä, sen kun millään tavalla juuri niin kuin näy missään tässä koko kartassa. Ja sitten täällä on erikseen vielä, täällä on tämä maakohtainen mittausalue, eli täällä niin kuin näkee hyvin, että Amerikassa ja länsimaissa suurin piirtein tämä käyrä alkaa olla jo alaspäin, mutta sitten Kiinassa on näin hurja tämä nousukäyrä. Ja tosiaan sitten vielä, just kun miettii näitä, nämä Suomen voimalaitokset oli jotain 200 megawattia, ja Kiinan koko hiilivoimatuotanto oli jotain yli 1 miljoona megawattia, niin joo. nämä ja tässä on nyt tässä kuvassa Joo, ja kokonaistuotanto tässä kuvassa on nyt sitten joku 8-14 gigatonnia vuodessa sitten näistä lähteistä. Joo. Toi Kiinan osuus muuten, se näkyy myös siinä vihertymisessä, eli sitä on tapahtunut erityisesti niin kuin Kiinasta länteen eniten. Mutta hei, tuon jatkoksi on erittäin hyvä idea kurkata tämä. Joo. Eli tämä on noin 800 gigatonnin vuosituotanto ja imu hiilidioksidista nettona. Eli tämä näyttää nyt sitten, että mitkä alueet maapallolla ovat nettona hiilidioksidin tuottajia ja mitkä ovat hiilidioksidin ottajia. Ja niin ne tuottajat näkyy tuossa punertavana ja nielut näkyvät tuossa sinertävänä. Ja aika mielenkiintoista, että Keski-Afrikassa on noin paljon niin kuin hiilidioksidin tuotantoa. Että onko tämä niin kuin sanottu, niin kasvillisuus hengittää ympärivuorokautisesti ja yhteyttää vain valoisaan aikaan. Eli siellä on 24 tuntia tuotantoa. Ja Suomi tuossa on sinertävänä, eli me ollaan nettonielu noin 60 megatonnin vuositasolla. Niin nyt siinä mielessä niin kuin puheet hiilineutraaliudesta on hyvin omituisia, koska jos me haluaisimme olla neutraali, niin se tarkoittaisi, että me emme olisi tuottaja emmekä nielu, eli me tähdättäisiin nollaan. Niin nyt se tarkoittaisi sitä, että meidän pitäisi joko lisätä meidän hiilidioksidin tuotantoa tai poistaa meidän nieluja, että me päästäisiin niin kuin nollatulokseen. Niin kuin neutraaliin tavoitteeseen. Ei siinä niin kuin ihan järjetöntä käyttää termistöä tuolla tavalla, että puhutaan neutraalista silloin, kun tähdätään vielä suuremmaksi nieluksi. Joo, eli kaiken kaikkiaan tässä niin kuin yritetään saada tavallaan hallitus näyttämään hyvältä, että ne on saanut tehty jotain asiaa, mikä on jo niin kuin olemassa, vai en mä niin kuin näe tavallaan mitään muuta poliittista järkeä tällä politiikka kirsikan poimii tästä hiilidioksidin tuotannosta pelkästään niin kuin tämmöisen yhden tuottajan, niin kuin ihminen unohtaa esimerkiksi tämmöisen bakteerit ja sienet, joka on niin kuin 220 gigatonnia vuodessa. Joo. Ja netto nimenomaan, eli ihan suoraan verrattavissa siihen.
kirsikan poimintaa tehdään aina motiivin takia. Eli jätetään kertomatta olennaisia asioita sen takia, että halutaan saada joku toinen asia vietyä eteenpäin. Mä en puhu sitä valehtelemiseksi. Mä sanon, että se on semmoista niin kuin... Mutta onhan toi ihan selvää harhaanjohtamista. Harhaanjohtamista kyllä, sitä se ehdottomasti on. Sitä näkee hirveän paljon ilmastokeskustelussa. Että näkee esimerkiksi eri tavalla toisiinsa kytkettyjä kuvaajia, jotka eivät ole keskenään vertailukelpoisia. Niillä voidaan rakentaa kaiken näköisiä komeita lätkämailamalleja. Ja nyt tämä hiilidioksidi ja hiilen kierto on yksi tämmöinen niin kuin täysin harhaan johdettu ihmisen mielissä. Meille on yritetty uskotella semmoinen käsitys, että maapallon hiilenkierto olisi jotenkin vakio, ja täällä olisi ilman ihmistä aina joku vakio hiilidioksidipitoisuus, että ihan kuin luonto ei tekisi yhtään mitään sen tasapainonsa hakemiseksi. Juurikin Joo, niin. kyllä. Eli jos tuohon äskeiseen karttaan ympäisi päälle leijeri, missä on ikään keskimääräinen niin kuin henkilökohtaisen tulotason nouseminen, niin sieltähän saisi vaikka minkä näköisen yhtymiskohdan siihen niin, että ne, missä on kehittyvät, saavat ihmiset enemmän rahaa, niin sieltä tulee enemmän saasteita. Tietysti sehän voisi jopa olla niin kuin ihan pitäväkin näin, mutta niin kuin just tuo, että kun politiikan nimessä tehdään, niin silloinhan sieltä katsotaan se, mikä on itselle hyvä. Ja sitten kun hei, mä keskeytän. Toi on mun mielestä hirveän kiva katsoa niin kuin vähän historiassa ja ihmisten historiassa ja kulttuurissa tämmöistä niin kuin talouksien nousuja. Ja siinähän on havaittavissa ihan selkeästi tämmöinen asia, että silloin kun joku rikastuu, joku valtio tai kansakunta, niin se on tapahtunut jonkunnäköisen riiston kautta. Esimerkiksi luonnonvaroista. Ja siinä vaiheessa, kun sitä rikkautta on riittävästi, niin en tiedä, onko se sitten syvempää huonoa omaatuntoa tai muuta, mutta sen jälkeen ruvetaan puhumaan, että nyt tämä pitäisi korjata tämä asia. Eli nyt sitten esimerkiksi, kun Suomessa on hyviä tehtaita, jotka suodattavat erittäin tehokkaasti kaikki ympäristömyrkylliset aineet pois savukaasusta, niin me tehdään nyt sitten sitä työtä, että me niin kuin parannamme ympäristöämme, mitä aikaisemmin on vähän niin kuin kulutettu. Mutta samalla jossain muualla on tämä nouseva talous ja tämä riisto menossa. Ja me suomalaiset oikeasti siis tilaamme tavaraa sieltä, jossa se riisto on parhaillaan menossa, koska totta kai se on halvempaa. Onhan se nyt paljon halvempaa tuottaa elektroniikkaa ja kaikkea, kun ei murehdita tuommoisista asioista, että minkälaiset savukaasut tulee tehtäistä. Juuri näin, siis juuri näin. Nyt täytyy, että minä tästä asiasta tunnen itse tolkuttoman huonoa omaa tuntoa. Tosin varmaan osaltaan me kaikki, että elektroniikka nyt vaan tehdään. Ei ole enää sitä Salon Nokia tehdästä. Niin, ja sitten niin kuin se, että sen on niin kuin huomannut sen, että mäkin olen näitä striimaus- ja muita juttuja tehnyt, niin on tiettyjä asioita tarvitsee, joita ei saa edes Euroopasta. Että ne on pakko tilata, rahdata toiselta puolelta palloa tulemaan tänne näin. Ja se niin kuin on tietysti, jos siirtyisi vanhaan monitoriaikaan ja vetäisi kilometrin kaapeleita, niin eihän sitä sitten tarvitsisi, mutta niin kuin se, että missä vaiheessa sitten halu ihmisillä, no onko tämä rumasti sanottu, oma mukavuuden halu, että ostetaan näitä härpäkkeitä, mitä ei välttämättä tarvita. No esimerkiksi jääkaapin, pitääkö se olla netissä, että siellä saat katsoa puhelimesta, että paljon siellä on lämmintä tai ei. Niin kuin tämmöistä, ymmärrätkö yhtään, mitä me ajan takaa. Näin, niin tällä tavallahan me nyt ruokitaan sitä, ja kyllähän niin kuin kysynnän ja tarjonnan lakihan on aina ollut sitä, että jos joku haluaa jotain ostaa, niin jostain löytyy joku, joka sen tekee. Vähän aikaa löytyy toinen, joka tekee sen vähän halvemmalla, ja sitten kolmas, ja näinhän se menee. Niin sitten kun on tämä patenttipeli siinä, että niin siinä vaiheessa, kun joku patentti vanhenee ja halutaan estää esimerkiksi edullisia kopioijia tuottamasta meille hyviä jääkaappeja, niin siinä vaiheessa keksitään, että miten me saadaan kiellettyä se aine, mitä on aikaisemmin sillä patentilla käytetty. Esimerkiksi nyt tämä freoni, mihinkä liittyy tämä edellinen ilmastokusetus. Niin, eikö se siis tästä
monihan, tai melkein kaikki mediat on puhunut, että se niin kuin näitä otsonikerroksia hajottaa, eikö se ollut just tämä juttu? Joo, aloitetaanko tieteelliseltä pohjalta? Niin se on fakta, että yksi freonimolekyyli voi tuhota ympäristöstänsä 20 000 otsonia. Eli freoni oikeasti tuhoaa otsonia. Mutta se, mikä on jätetty kertomatta, on, että freoni on sen verran monimutkainen molekyyli ja sen verran raskas aine, että ihmisvoimin se ei tuonne 30 kilometrin korkeuteen nouse tuhoamaan otsonikerrosta. Ja mikä sitten nostaa tämmöisiä halogeeneja niin korkealle, että ne oikeasti pääsee nousemaan sinne asti tuhoamaan otsonia, niin tulivuoren purkaukset on ainakin yksi. Ja nyt kun meillä on ollut mukava semmoinen siitä ilmastokusetuksesta eteenpäin oikeastaan, on ollut mukava semmoinen purkauksettomampi jakso, eli on tullut, toki purkauksia joka päivä, mutta ne ei ole yltänyt niin kuin 30 vuoteen sinne stratosfääriin saakka otsonikerrokseen, niin se on päässyt toipumaan. Ja nyt toipumisesta kiitellään sitten sitä, että ihminen on lopettanut freonin käytön jääkaapeissa. Kun kysymys oli siitä, että freonin patentti vanheni ja piti kehitellä uusi kylmäaine, että kaupankäynti jatkuu. Ja nyt meillä on myyty sitten jääkaapit, jotka ovat hieman ympäristöystävällisempiä, mutta valitettavasti niiden kestoikä on puolet tai kolmasosa niistä aiemman kylmäaineen kaapeista. Eli siinä toisaalta tulee myös tätä poisheittämistä tilalle sitten tämän paremman kylmäaineen rinnalle. Että nämä on kaksipiippuisia asioita. Olennaista on tiedostaa, että meille kerrotaan yleensä vain se toinen puoli, joka on jollekin eduksi. Kyllä, ja nimenomaan sitä niin kuin kaikessa tavarassa maailmassa pyritty siihen isojen toimijoiden puolelta, että saataisiin mahdollisimman paljon kulutettua tavaraa enemmän. Että mitä pienempi käyttöikä laitteella on, sen parempi se aina on. Myyjän näkökulmasta kyllä, joo. Ja sitten mielenkiintoinen on myös tämä psykologia, että miten luodaan kysyntä. Eli mitenkä nyt saadaan sitten meidät innostumaan jostakin uudesta sillä tavalla, että me haluamme sen. Aika peliä. Ihan niin kuin kaikkia energiapoliittisia, ilmastollisia ja sitten ihan markkinointia, niin kannattaa lukea vähän sillä silmällä, follow the money, eli seurataan, mitä tässä oikeasti ajetaan ja ketä se hyödyttää, ketä se rikastuttaa. Meillä on nyt 200 miljardia euroa, joka on EU-tuottamia päästöoikeuksia, jotka huutokaupataan. Ja niillä on kerätty 200 miljardia euroa. Sitä rahaa ei käytetä hiilidioksidipitoisuuden vähentämiseen, koska se rahapotti kasvaa sitä suuremmaksi, mitä korkeammaksi hiilidioksidipitoisuus nousee. Ja sillä saisi aika paljon harsoa sinne Tyynenmeren päiväntasään. Just niin kuin tämä näin, että katselin tässä joku viikko taaksepäin elokuvan Matrix ja jotenkin nyt hymyilyttää. Siis sen ihan ensimmäisen näin, vaikkei nyt niskassa hirveästi pahkoja tunnu olevankaan, mutta niin kuin tosissaan se, ja sitten kuitenkin tämä politiikka ja raha, siis näillähän tämä pallo pyörii. Herra Jumala, täällä puhutaan, että nyt pitää pistää ikään saunan kiukkaat kiinni. Joku aika taaksepäin se puhuttiin, että mistä päin se pitää sytyttää, että niin kuin maailma pelastuu. Niin missä vaiheessa, koska nyt kun tämä asian kun näin kertoo ihmisille näin ikään, niin sieltä niin kuin saa kahdenlaista vastaanottoa. Ensin joku kahtoo, ja sitten on sitten tämä vihreän siirtymä ihmiset, että sinä olet vääräuskoinen, hullu, höperö, salaliittoteoritikko, varmasti et ota edes koronarokotuksia. Hän sitä 3 ottanut ikään, että niin kuin se, mutta kun tässä on niin paljon faktaa ja semmoista, että mitä veikkaat, Simo, tuleeko herätystä tähän asiaan joskus, milloin, koskaan? Siinä kannattaa katsoa historiaa, eli mitä on tapahtunut tämmöisille aikaisemmille
tapahtumille, niin kuin mitkä on jonkun tahon ajamia agendoja, ja onko ne sitten jälkikäteen paljastuneet. Niin mä voisin ottaa ilmaston puolelta esimerkiksi tämän happosateuhkaan liittyvän metsäkato-uutisoinnin 70-luvulla, kohan se oli. Ja silloin rahoitettiin tutkimuksia, jotka pyrkivät toteamaan, että tämä neulaskato ja metsien kellastuminen ja puiden kuoleminen olisi ihmisen teollisuuden syytä. Tutkimuksissa ei kuitenkaan pystytty tämmöistä toteamaan muuta kuin muutaman kilometrin päässä tehdasalueesta. Ja näitä tutkimustuloksia julkaistu, koska ne ei hyödyttänyt nyt sitä asiaa, mitä ajettiin. Mutta nyt sitten jälkikäteen Metsän tutkimuslaitoksen eläköitynyt tutkija on nostanut nämä esiin ja kertonut, että ei tämä johtunutkaan ihmisestä, tämä metsäkato, vaan se johtui kylmästä ilmastojaksosta 70-luvulla. Ja nyt me sitten tarkkaillaan ilmastonmuutosta aloittaen tarkastelu sieltä kylmästä 70-luvusta. Taikka pikkujääkaudesta 1800-luvulta. Suomihan on lämmennyt jo 400 vuotta. No se näkyy Tornionjokilaakson jäiden lähdössä. Aikaistunut 400 vuotta. Ja mitä oli 400 vuotta sitten, niin silloin oli Maunderin minimi, auringon erittäin vähäaktiivinen jakso. Ja siitä kun mennään vähän taaksepäin, niin Suomessa oli lämmin 900-luvulla. Et nyt puhutaan sitten vähän pidemmistä jaksoista. On tämä. Kyllä. Agendoja ajeta. Mutta follow the money, joo, tuo Matrix oli hyvä heitto tähän kohtaan, että nyt pitää vaan uudenvärisiä pillereitä sitä ruveta sitten niin kuin miettimään, että nyt meille syötetään parhaillaan mustaa pilleriä. Hei, otetaan valkoista tilalla. Kyllä. Mulla olisi vielä oikeastaan semmoinen poliittinen ehdotus, että nyt kun näitä voimalaitoksia tullaan rakentaa Kiinassa ja aivan varmasti seuraavan 20 vuoden aikana tullaan myös näihin Kiinan alusmaihin ja Afrikkaan varmasti lisää hiilivoimat tulee vielä paljon enemmän kasvaa, mitä tällä hetkellä se statistiikka on. Niin semmoinen oikeastaan isoin mun mielestä vaikuttavin asia siihen olisi, että just nimenomaan politiikan kautta meidän pitäisi yhteiskunnassa saada ajettua asiat niin, että olisi joku tämmöinen niin kuin energiaviranomainen tai säätiö, maailmanlaajuinen säätiö, vähän niin kuin YK, ei tietysti niin iso, mutta sen säätiön tässä olisi funktio tai missio olisi siinä, että ne aina valvoisi, että voimalaitokseen, kun siihen joku maa ilmoittaa, että ne aikoo rakentaa uuden, että ne valvoisi, että se olisi uusinta teknologiaa ja että se sitten taas teknologiakehittäjät pystyisi jakamaan sen säätiön kautta minne tahansa maailman sitä teknologiaa, mitä ne kehittää, että se menisi niin kuin varmasti meillä se osaaminen sinne paikan päälle. Ja toinen olisi sitten, että myös maiden välillä tulisi yhteisiä hankkeita. Ja isoja kysymyksiä. Joo, ja jos ajatellaan, että niin kuin verrataan, että olisi paikallinen niin kuin tuottaja jossain kehitysmaassa tai kehittyvässä maassa, mikä itse sitten niin kuin paikallinen energiayhtiö päättää rakentaa voimalaitoksen, minkä ne sitten sen teknologian tekee mahdollisimman halvalla ja kopioi jostain naapurimaasta tai mikä sekin on niin kuin jo vanhaa, verrattuna sitten, että me tuotaisiin niin kuin, länsimainen huippuosaaminen sinne ja vaikka niin kuin hiilivoimalaitokseenkin tehtäisiin sitten vielä siinä polttokeräys, missä nykyään sitäkin teknologiaa, että saadaan suoraan siitä pakokaasuilmasta sitten kerättyä vielä hiiltä talteen paljon tai muita
muita kaasuja. Niin Tuossa on perustavanlaatuinen fysikaalinen ongelma on siinä, että me tuotamme energiaa polttamalla hiiltä, ja se energia fyysisesti muodostuu siinä prosessissa, kun hiiliatomi yhdistyy happiatomiin. Eli nyt otetaan esimerkiksi niin kuin metaani, sen kemiallinen kaava CH4, eli 1 hiiliatomi ja 4 vetyatomia. Ja nyt kun me poltamme metaanin, niin siitä palamistuotteena tulee 2 molekyyliä vettä, H2O, ja 1 molekyyli hiilidioksidia CO2. Eli kun se O2 yhdistyy siihen CH4. Me saamme energiaa tästä prosessista, tästä hapen yhdistymisestä hiileen. Ja nyt jos me haluamme ottaa sen hiilen takaisin siltä hapelta, niin me joudumme käyttämään siihen tismalleen saman määrän energiaa, kuin me ollaan siitä saatu. Eli nyt on aika mielenkiintoinen ajatus siinä, että tuotetaan energiaa yhdistämällä happea ja hiilen, ja sen jälkeen kulutetaan energiaa irrottamalla hiilihapesta. Mä en näe järkeä siitä. Jos me halutaan poistaa ilmakehästä hiilidioksidia, niin katsotaan vaan luontoa. Kyllä kasvillisuus on se juttu, mikä sitä hoitaa. Katsotaan, että valoa riittää ja kasveja riittää, ne voi hyvin. Niin yhteyttäminen on huomattavan paljon taloudellisempi tapa kuin ruveta käyttämään energiaa siihen hiilen ja hapen erottamiseen toisistaan, mikä kasvit tekee ihan ilmaiseksi. Mutta palataan nyt siihen voimalaitos, mikä sulla oli aiheena. Joo, eli oikeastaan tuohon vielä haluaisin jatkaa sen verran, että sun näkemys visio tavallaan tulevaisuudesta on se, että ei kannata niin kuin laitetta tai tuotetta tehdä sitä hiilenkeräystä varten, vaan se olisi ehkä tämmöinen enemmänkin voisi olla biotekninen, eli jos se pakokaasu ajattaisikin vaikka jonkun kasvillisuuden tai keinotekoisen ehkä tämmöisen kompleksin kautta ulos, mikä se sitten keräisi siitä. Joo, ja sitten kun me sijoitetaan teollisuutta maailmalla, mikä tuottaa hiilidioksidia, niin meidän kannattaa vähän katsella semmoista niin kuin vuotuista keskituulta, että me saataisiin mahdollisimman paljon siitä hiilidioksidista metsätalouden käyttöön. Eli että se puusto ympärillä keräisi sen saatavan hiilen siitä tuotannosta. Ja siinä olisi niin kuin win-win. Siinä olisi win-win. Että nyt me ei olla katsottu tehtaiden sijoittamista ja voimalaitosten sijoittamista siitä näkökulmasta, että miten luonto hyödyntää siitä tulevaa tuotantoa. Aivan. Tässä on sekin sitten, toikin on todella hyvä kehitysehdotus. Niin, varsinkin nyt kun on nähty se, että Kiinan suuri hiilidioksidin tuotanto on lisännyt vihertymistä. Just niin, siellä päin, mistä Kiinasta tuulee. Niin, eli järjenkäyttö on sallittua myös näissäkin asioissa, ja monesti se olisi suorastaan suotavaa, tiedonetsintä olisi kohillaan, ja se, että niin kuin välistä kopsauttaa itsensä koivuhalolla polveen, että ajattelee pikkusen toisella tavalla, niin kuin se naapuri on puhunut viimeiset 20 vuotta. Koska niin kuin pelkästään se, että tehas pistetään metikon viereen silleen, että se puhaltaa näin ikään, niin eikös nämä Pohjoisnavan lähellä asuvat ihmiset on niin kuin osannut aina katsoa sen tuulen suunnan omassa asumisessa ja muussa hyötyä, niin nyt se pitää saada se tieto näiden tehtaiden sijoitteluun tänne ihan maantereille. On, ja sitten ennen rakennettiin tehtaisiin korkeat piiput sen takia, että kun niistä tuli niitä ympäristölle ikäviä pienhiukkaisia aineita, niin ne saatiin niin kuin kauemmas levitettyä tasaisemmin. Nyt kun meillä ei ole enää tämmöistä savukaasusisältöongelmaa, vaan ne osataan suodattaa hyvin, niin se voitaisiin se hiilidioksidi tuottaa hyvinkin matalalla lähellä sitä metsää suoraan sen metsän käyttöön. Ja se metsähän sen hoitaisi sitten siitä sen hiilidioksidin, niin itselleen se metsänomistaja kiittää. On, mutta vihreät ei saa sulukkaa hattuunsa siihen näin. Olkoon tämä poliittinen. Mukaan Suomi tähtää hiilineutraaliuteen, mikä tarkoittaisi sitä, että me vedettäisiin suurin piirtein puolet meidän soista asfaltille, niin sillä me päästäisiin hiilineutraaliuteen.
lopetettaisiin se meidän viileän maaperän nieluvaikutus. Kyllä. Niillä on kyllä kummallisia ajatuksia. On. Mutta takaisin hei tosiaan siihen järjestöön, ja meillähän on itse asiassa niin, sulla oli se poliittinen IEA. kysymys. Joo, tai oikeastaan jatkaa vähän sitä, että IEA, eli International Energy Agency, niin se on perustettu, eikö se ollut 70-luvulla joskus öljykriisien takia, että saadaan niin kuin tavallaan energiajakelu toimivan talouskriisien niin kuin, tulemisesta huolimatta, tai jos tulee talouskriisi, niin saadaan silti energiajakelu toimimaan. Mutta siinä tavallaan voimalaitoksen säätelyssä ja teknologian jakelussa, niin se voisi olla mahdollista, että IEA ottaisi suuremmat saappaat itselleen, tai sitten mikäli joku hyötyisi siitä, niin voisi ottaa. Mikäli joku hyötyisi siitä. Eli nyt kysymys on aina siitä, että follow the money. Mikä taho hyötyy siitä, jos IEA ottaisi tuollaisen roolin? Jos kukaan ei hyödy, niin miksi ne ottaisi? Niin, siis meinaatko sä, että sillä on saatava ensin taloudellinen hyödyke ennen kuin se... Jonkun on saatava siitä saadaan niin kuin, ei välttämättä siis, IEAn itsensä, vaan jonkun. Siis saahan siitä niin kuin ympäristötekijänä niin kuin kaikki ihmiset maapallolla. Mutta kun se euro ei saada sinun lompakkoon siitä. Euro ei saada vettä, 100 euroa ei saada. Eli, toi on just se kysymys, että meillä voi olla ideologisella tasolla, meillä voi olla järjestöjä, jotka pyrkivät tietynlaiseen parantavaan, esimerkiksi ympäristöä parantavaan toimintaan, mutta ne jäävät ideoiden tasolle niin kauan, kun me löydetään se, että joku hyötyy siitä tapahtumasta itsestänsä. Eli siitä tekemisestä pitää jonkun hyötyä. Jonkun innovaattorin, jonkun uuden kehittelylaitoksen täytyy saada siitä hyötyä. Niin onhan tuossa se pointti just, että se toimii myöskin tavallaan markkina tai sen teknologian kehittäjän tavallaan niin kuin markkinakanavana, että ne saa sen uusimman teknologian sinne paikan päälle ja myös ne tavallaan kontaktit, että sillä teknologiakehittäjällä ei tarvitse olla suoraa kontaktia mihinkään, vaan ne niin kuin julkaisevat. Jos se teknologia, oletetaan, että se teknologian kehittäjä tienaa tästä, joo. Niin nyt kysymys on siinä, että esimerkiksi kuinka paljon tuottaja on valmis maksamaan siitä, koska se joutuu laittamaan sen tuotteidensa hintaan. Eli nyt esimerkiksi kun ajatellaan tätä kiinalaista, intialaista, afrikkalaista halpatuotantoa, niin ovatko he valmiita maksamaan uudesta teknologiasta, jonka joku vaikka hieno suomalainen innovaattoriyritys tuo sinne teollisuudelle, jos se nostaa heidän myyntihintaansa. Ja nyt pitää muistaa, että puhutaan kasvavista talouksista, jotka pohjaavat siihen, että ei välitetä, riistetään, käytetään lapsityövoimaa, tehdään kaikki mahdollisimman rahaidellä. Halvalla saadaan eniten kauppaa. Kyllä, mutta tässä on toinen aspekti taas, että sitten kun me tehdään niitä halvimpia, huonompia laitoksia, niin sitten kun me ajatellaan vaikka 100 vuoden päähän, niin ei se ole ollutkaan niin kuin kustannustehokkaan ja paras niin kuin tavallaan meidän yhteiskunnalle. Toinen voi olla myös se, että sit siihen auttaisi myös byrokraattisesti tai voitaisiin valvoa sen kautta niitä, että mikä nyt sitten ohjaisi poliittisesti oikeaan suuntaan asioita. Eli just toi täytyy olla niin kuin tavallaan se energian tuotanto ja jakelu, kun se on kuitenkin niin kuin maailmanlaajuinen nyt. Se on verkossa, niin se pitää tavallaan saada myöskin se meidän, että kun meillä on yhteiskunnan integraatio, niin miksi me nyt käytetään hyväksi sitä mahdollisimman paljon. Ja tämä olisi semmoinen asia, mikä tarvitsisi sitä.